taas kaikki YouTuben tubaajat, pelaajat. Tänään pelataan vähän Minecraftia Axcraftissa ja tänään päätimme tehdä aika monen tyypin kanssa tämmöisen teemme tämmöisen skinikisan. Moi. Ja täällä on niinku suunnilleen jokainen täältä näistä skinikistyypeistä on niinku näitä pelaajia, joten sit mun ystäviä niin tästä tulee varmaan aika jännä erä. Oko ja Mustapanda on tän johtaja. Sano vaan oikein me. Moi. Oko. Niin, Sano oikeaks nimen vaan. että ei sit mitään muuta, että aloitetaan. Oko. Hei, täältä puuttuu 3 pistonia. No ihan sama. Siellä on vaan 2. Kyllä se nyt saa riittää. Tähän peliin tulee vaikka 3. Näköjään meitsi ja pari muut tyyppiä lähti. Kyllä tälläkin väärällä pystyy. Katsotaan, että mitä ne tykkää muudet skinistokaa siis tämmönen, mikä näytti tämmönenkin. Liittyy muuten kanavaan ja kuten näitte, vaihdon nimeä. Moi Teemu. Hei, mä haluan katsoa tonne päin. Okay. No niin, katsotaan. Toivottavasti menee hyvin. Emppu, mitä? Ei, valkoinen, se on vaarallinen väri. Valkoinen. Ei. Mietitään. Mietin. Sofia. Miksi siellä lukee mietitään? Siellä ohjeissa. Miksi siellä lukee mietitään? No se on joku musta panda, joku keksimä. Meni Ei mut seuraa se, se. muistaaks mä nää kaikki? Mä haluan katsoa mikä väri sulle tulee. Oranssi, eli mikä se on? Käännyt Selina. Oko. Kait. Käänny ympäri. No, siellä lukee käänny Selin. Niin. Käänny Selin. Siellä lukee oikeastaan käänny Selin. Mä katon täällä F5, minkä värin mä saan. Peitsi, mene sinne. Sinne. Mä katson F-tosella kanssa. Ei. Mulla on edelleen käänny videoon. Mutta jos pääsin jatkoon. Mä haluan katsoa. Päästä mut pois. Ota. Hei, Sakari, me päästiin jatkoon. Jes, mäkin pääsin jatkoon. Sakke, Niin mitä? mä tuin tähän takas. Ok, no meitsi tulee tähän mukaan tähän. Jes, täällä on just 4 paikkaa tähän. Toisin sanoen, mikä tää on? Semifinaali vai mikä tää on? No, mikä tää on? Oota. Semifinaali. Hei, mä haluan katsoa tonne. Sakke, Näin. hei. Moi! Siinä on meitsi 10. Moi meitsi. Meitsi on nätisti. Meitsi, katso hienosti. Hei, Emppu, mene sinne päin. Tää. Meitsi on Sinä peitit minun etuosan. Sakke, vetäkö tänne? Sakke, ei kysy mitään. Ei. Joo. Tässä näköjään tulee aikamoinen sekava erä. No niin, katsotaan. Valkoinen varlija. Mä pääsin jatkoon. Mä en päässyt jatkoon. Sakke, kato. Sakke, kato. Mut ei se Sakke, ole kato. sun tekemäskin, niin se vähän riippuu siitäkin, että... No niin. Sakke, kato tää. Kato mitä mulla on tuossa. Tän on Miten sä pystyt päästä. rikkomaan nää blokit? Ota hetki. Sakke, ootko mitään? Mä voin. Onks vaikeet miettiä, että kumpi meistä pääsee jatkoon? Tere tulemasta. Mä oon jo jatkossa. Sakke, me ollaan jatkossa. Jee! Hei! Mä en pääs tuohon mun lagiin. Are you kidding me? Tän bukin taas mä pystyn rikkomaan ton blokin vaan yhtäkkiä. Oho. What? Mäkin olisin päässyt jatkoon tässä. Mut en Mäkin mä olisin. päässyt tuohon.
Mä kirjoitin väärin. Nyt pitää tehdä uusi skinikisa. Hyvä, Sofia. Niin mä tiedän, tehdään uuneista. Sori, oli äsken vähän tuommoista. Uuneista! Meillä on meidän kotona meidän mummo ja sitten se koko ajan. Sofia tykkää tosta. No tehdään semmonen yhdenkerroksinen, koska mehän ollaan semifinaalit, niin. Paitsi mä en nyt voi rakentaa edes blokkeja. Ei mäkin oo. Ootas. En mäkään voi. Ok. Mä heitän Mä voin. Voitko sä voida antaa Ne, jotka ei pysty hakkaa, sanoo mä chattiin. Oota mä katon, mä en tiedä. Minä. Uuni. En mä pysty laittaa ainakaan. No kirjoita sitten tonne chattiin, jos sä et... Nyt mä pystyn. Nyt pistä vielä meitsillä. Tehdään semifinaali alusta tää. Odota. Ai uuneista. Empu, mihin sä katosit? Hei, sinä, just sä kenen on takamaa. Niin. Sinä, Niin, juuri sinä. mitä? Kuvaat sä vielä? Kuvaan. Seppo! En mä pysty laittaa vieläkään blokkeja. No, meillä on pieni kiire, koska mä en pysty tekemään kuvaa 10 minuutin videoa. Ok. Ok. Sen Kauan sä takia oot ehkä kuvannut? hiukan niinku kiirettä pitää piisata, että ei... Kauan sä oot kuvannut? Joo. Pystyykö Hei, mä nyt Ei, mä laittaa? oon kuvannut 6 minuuttia, mä pystyn tekemään 10 minuutin videoita. Master, millä sä kuvaat? Bändikämillä. Miksi et sä kuvaat tuolla... Hei musta pandalla, ei mulla... Mitä mä kirjoitan tää nyt mä saa nää? Millä mä... Niin mitä, Teemu? Siis kun sä et kuvaat tuolla OBS:lla. En mä tiedä. Siinä Hakkee. sä pystyt tehdä niin pitkiä videoita kuin sä haluat. Sori, mun pitää Onhan se mennä. ilmanen. Mitä? On se kai. Sakkee. Miten mä saan laittaa? Voi sanoa, että on se kai. Mä en oikein ole varma, että hankkiinko mä sitä, jos et ole ihan varma siinä. Hei mun Master, ei... mä hankkaan omaa kikkeliin. Mitä sä siinä pötiset? Master, mun ei tarvi laittaa blokkeja, mä voin katsoa. Au. Ai. Ei mun tarvi. 4. Ei, pistetäänkö tää seinustaa tämmöset uudet? Ok. Aika. Ei oikeastaan tää voisi olla mun jouluspessu, kun mä oon luvannut katsojille, että mä tekisin jouluspessun. Ok. 24 tunnin striimi. Ei nyt ihan. Ui. Silloin mä en voi olla koko ajan mukana. Mä voin. Paitsi en mäkään vois. En mäkään vois tehdä niin pitkää videoa. Mikset? Kuka pudottelee täällä timumiekkoja ja tavaraa? En. Ok. Joo, tää on hyvä. No niin, Master, nopeasti. tossa sulle kasa yllätyksiä. Ei, mulla on enää minuutti aikaa tehdä video, tehdään nopeasti. Joo. Kuka heittelee tää jotain puita ja Mä kaikki pistän täällä kasveja? pistonit nopeasti. Joo. Mut nyt on vaan niinku punainen ja vihreä. Joo. Mistä lyödään vetoa? Mä tipun. Hei, miksi toi pistoni ei mene? Ja no niin, nyt finaalisti tulee tänne. Oikeastaan, no meitä saa tulla tässä viimeisessä. Kato, mä tipuin. No niin, aloitetaan se. Ok, nyt aloitetaan, koska on enää niin vähän aikaa. No niin, Ei. ok, nopeasti sitten. Nyt Master voittaa tää, mä tiedän sen. Master, onks kiva kun sä voitat mut? En mä tiedä, voitaks mä. Vaikka tää on niinku tavallaan ihan täydellisesti mun tekemä ja keksimä. Hei, voiko se silti Ok, päästä Teemu voitti. pois? Mä voitin! Tämmöstä sit oli Repikää tällä reikää. kertaa, että tilatkaa, subatkaa kanava. Ja katsokaa ja kertokaa musta. Tää taisi olla tästä, tää oli jouluspessu. Ok.
nähdään. Moikka!